täällä iskukoukuilla. Onko päässyt irti? Ei. Joku pikkunen. Älähän sano vielä. Siirrätkö vähän kättä, niin mä näen kun se tulee. Nyt se tulee. Aha, Minkä kokoon? ihan kattu oli hyvä. Joo. Onhan se on komia. Ei oo. Aika väsyneen oloinen oli aluksi. Mm. Komia hauki. Oho, tulisko? Kato, Saatiin ylös. täällä on. Noniin, Kato. Temu. Se on tuossakin, se on pikkunen. Kato. Niitä ei paljon oo. Tuntuu painavalta. Häh? Tuntuu painavalta. Mm. Onko päässyt irti? Nyt lähti tulee. On mahtanut kuule päästä irti. Ei, on siellä hauki. Mm. Se saattaa tuntua kun se ui silleen mukaan. Kivoja pyrähyksiä tekee tänään. Näistäkin koukusta pitkästä aikaa jotakin. Ei oo oikein ollut. Mm. Tää on ihan minkä kokoinen. Hyvin pistää ainakin vastaan. Aha. Mulla maittais mun kairama reikä kun vinossa. Niin. Minä se en osaa suoraankaan. Ei kyllä ota yhtään selvää minkä kokoinen hauki. Siinähän se nyt. No, aika tumma. Joo. Nyt siellä mitään on. Se pääsi sitten irti. Joko kumma. Onkohan täällä mitään? On täällä. Aika pientä. Vähän sanoo, niin se eilenkin näytti pienellä. Nyt mä... Ei oo nyt rupes tuntuu paino. Mutta että ei sitten pääse irti jos se lähtee. Aha. Se on siinä. On se ihan nätti hauki. On komia hauki. Pyöripi tuossa. Saadaan vielä pois se siitä sinne. Pienen. Aha. Ei ehkä ihan
Oi jumalauta! Lukakaa. Näin. Mä tehdään tarkastuslainen yleisössä. Ei helvetti, tää on. Varmista. Nyt tulee nähtävästi. Tätä vettää rallia. Vastataan sitä yli. Tässä tarkoitus. No mitä, katsotaan teistä. No, mä sanoin nelosta. Nyt se tulee. No, mikä on niissä? Äätä ei ihan nelosta. Ja sit on se vanhemmat kymppi vaihtoehtoja. Tästä ne nelosta. Joo, totta kai. Ehdottomasti. Ei helvetti. Joo. Sitä toikin. Tätä ei ole tosi. Saatana sinta. Mahtaa hyvin kiinni, kun on sellaiset. Joo, siinä on. Kerran nähnyt. Kerran nähnyt. Nyt saatana. Jos tuu niin kova. Ei mitään. Joo, ei helvetti. Loppuuko naru? Nyt tulee mitä sun pyörii tähän hetken. No niin. No niin, nyt ei tullut. Mitä tee, nyt tarkoitan sillä, nyt tää tarkoitus tulee jotain. Vittu tulee turpa. Ei mitään pahimeita. Ei. Vittu. Ilmassa. Joo, ilmassa. Mukava taistelu verran. No on vittu, kestänyt varmaan 5 minuuttia tuossa. Joo. Joo, eikä se riitä. Voi hyvinkin olla kasi. Voi olla. Aina tulla kysyä. Ja vaikka on 2 isukakkoa suupielessä. Oispa koloo. Mä saisin näyttää tätä supertankkerin tässä yhdessä. Super. Vittu käy koloviin. No, voidaan väsyttelyä sen tuolla. Mä oon oottanut tää niin monta päivää. Ihan hyvä, että tuolla. Lopussa se kyllä. Niin, lopussa kiitos seisoo vähän muuta. Lopussa kiitos antaa. No, kaksi ylös. Ehkä mä rotan ylös. Hei, nyt saatana. Nahan ylös. Ei hele. Lähetään tästä irti tuolta löyselle. Ei tämä taas ottaa. No niin. Ei jumali. Mä tuun heti jumalaa tästä. Mä tuun kivetti sen. Joo, saa saada alussa tämä siiva. Mä tuun tänä aamuna kivetti sen, kun mä tuun samaan haluan. Joo, riittää. Palata. Vielä kas kymppi. No voi olla. Jos niin mahtavaa päätös. Ei helvetti. Mä otan ihan kengät. Eikö siis hanskat? Älä etuu suoraan. Nyt saatana. Joo. Anna mulle. Nyt saatana. Jotenkin tulee paineita tässä vaiheessa. Älä vielä laita nosta kokko. Nyt on paineita. Nyt tässä ei tuu niin sen ikinä. Näette se taas tieto. Se on niin paha, kun täällä sitten on kaivut. Nyt. Vaikka näet on se istuva kuulaa, kun sillä tavalla. No, se tuli itsestään! Se vaikka tuli kupoita kovaa maahan, kun ne räskäsi. Ja mä nostin sitä, ja mä tahtin tuolta kautta hiutu. No, se tuli itsestään! Hei, helvetti, enää nyt. Uskohan ylös. Näetkö nää? En. Tulee. Se oli tuossa jo. Näetkö nää? En näe. Nosta mä ylös. Helvetti. Näin. Näetkö nää sen päällä? Mä näisin koukuja ja hampaa. Ja siihen vaikka olisi 2 miljoonaa. Suomen metsä. Tiedätkö se tarkkaan? Näitkö nää ne hampaat? Näin. Saattaa olla 10. Vittu mikä siitä. Ainakin jos on 10, niin ei haittaa vaikka allekin. Joo. Hei. Näet? Vittu mikä lohi. Aina kun se tulee ylös. Joo. Tulee ylös. Näetkö nää? Joo, se on vähän liikaa ilmeisesti. Se on varmaan puheessa tulee. Se on varmaan 5 minuuttia, mutta heille leikkaa kutsuttiin tänne jää. Laita oven poikki. Nyt saatana. Ei tule tuon reijästä tämä karpaas. Näyttämätöntä. Ei vittu, vasta kokkaan. Se kyllä tulee ylös sieltä. Näetkö nää? En. Näetkö nää? No kato. No näet ylös! Ei se tuu tuosta reijästä. No yltäilee. No näen minä. Nyt mä koottis kun kokkaan huulista. Oli sillä vissiin. Näyttää sen tästä nostakokkaan. Niin varma. En tiedä. Se on sitten kun se tulee sen pintaan. Se on päällä sinne päästä näin. No joo. Älä saatana, sulla on siinä se. Anna minä niin kotetaan ylös. Joo. Ei tämä tuu. Ihan varma. Lähikö näin? Jumalauta! Sitten jos se loppumetrellä karkaa, niin minä teen. No nyt se toisia. Joo jumalauta, on tämä 10. Ja poikohan. Nyt. Nyt saatana. Joo! Kyllä!